Aku, ja olen täällä järjestävän osapuolen sekä Radio Novan puolesta toivottamassa kaikille oikein mukavia Helsingin perinteisen Aleksanterin joulukadun avajaisia. Tässä seuraavan noin tunnin aikana tässä Helsingin tuomiokirkon rappusilla tulee tapahtumaan kaikenlaista. Meillä on tulossa muun muassa Jesse Kaikuranta laulamaan teille, Antti Railio laulamaan. Tää kuoro jo virittelee äänijänteitään. Sitä ennen on pakko lämmitellä pikkusen. En tiedä teistä, tuliko teille heti aamulla tarpeeksi vaatetta päälle, mutta itselle vähän alkaa semmonen hyy hiipimään vanhoihin niveliin. Niin voi olla pikkusen paikallaan ennen kuin sitten noin tunnin päästä tää paraati lähtee liikkeelle ja kaikki tietysti seuraamaan ja marssimaan sinne ja katsomaan, miten Helsingin Aleksanterin joulukatu avataan, niin sitten on nivelet vetreinä on mukavampi seurata. Ja täällä voi napata myös sit toisenlaista lämmikettä, glögiäkin löytyy täältä teltalta ja tietysti suuhun pantavaa, jos se aamiainen jäi väliin. Radio Nova muuten välittää tämän koko joulukadun avajaisen ihan live-lähetyksellä ja Novalta löytyy tämmönen matkaradiokin täältä torilta, niin tervetuloa vaan tutustumaan ja moikkaamaan. Siinä Seppälän Sarja Kristoffer Ignatius ainakin pyörii täällä mukana.